Seuraavaksi sitten kuullaan maahanmuuttaneiden ihmisten käsityksiä Suomesta, tästä yhteiskunnasta, ennen orientaatiojaksoa. En tiennyt, että nainen voi ottaa Suomessa avioerun. Onko Suomessa naisten pakko mennä töihin ja voiko nainen päättää omista rahoistaan? Perheessämme oli ongelmia. En tuntenut suomalaista järjestelmää enkä omia oikeuksiani ja velvollisuuksiani. Toimin minulle tutulla tavalla ja joudun suurin ongelmiin. Pelkäsin sekulaaria yhteiskuntaa, koska luulin, että se on moraaliton. En tiennyt, mitä kouluissa tapahtuu terveyskasvatuksen tunneilla, enkä olisi halunnut päästä lapsiani sinne. Olin kuullut, että Suomella ja Iranilla on diplomaattinen sopimus, jonka mukaisesti Suomi ottaa Iranista hallituksen vastaisia ihmisiä Suomeen, ja Iran antaa vastineeksi Suomelle öljyä. Luulin, että suomalaiset suhtautuvat välinpitämättömästi perheeseensä ja läheisiinsä. Minulle tuli yllätyksenä, että Suomessa työllistyminen ja yrittäminen on niin erilaista ja vaikeaa. Luulin, että on helppo työllistyä nopeasti ja tienata rahaa. Oli hämmentävää huomata, kuinka paljon minulta itseltäni vaaditaan aloitteellisuutta ja aktiivisuutta opiskelussa ja työpaikan löytämisessä. Minulla oli käsitys, että Suomi saa EU:lta rahaa jokaisesta pakolaisesta, ja sen takia suomalaisten pitäisi olla kiitollisia tänne tulleista pakolaisista. En tiennyt, mistä hain apua mihinkin tilanteeseen, ja asioiden hoitamiseen oli tosi vaikea. Hoitaminen oli tosi vaikea. Ennen kurssia emme ymmärtäneet asioita, joista meille oli kerrottu suomen kielellä. En tiennyt, että kotivakuutus ja palovaroitin ovat tärkeitä. Mietin, miten osaan kasvattaa lapsiani, kun fyysinen kurittaminen ei ole sallittua. Minua mietityttää, miten kasvattaa lapsia uudessa maassa, kun he omaksuvat uusia kulttuurisia tapoja. Luulin, että lastensuojelussa on kyse vain siitä, että lapset voidaan ottaa perheeltä pois kysymättä asiasta tarkemmin.